Jos kelaa semmoset kauhean korkeat itkot sitten, sitä käyttää reilaa. Ei voi olla totta. Miten siinä voi käydä noin? Ino vaan kiinni, niin se on aika pitkälle siitä. Hyvin otettu. Se noin poisti Jounin torjuntamoraalin. Ainoastaan minä saan sanoa, mene. Kato, tässä se tulee, jos ne heittää alakuulu, niin ei tule mitään toivoa torjuntaa. Koska ne on kaikki tosi korkeita. Oi. Ja yli. Oi. Miksi? Ne tulee olemaan hienoa sitten kun ne onnistuu. Vähällistä. Viimeisen puuttu. Mun mielestä oli ihan täydellinen viime. Ei. Ei voi olla. Älkää viheltäkää. Mä en tykkää, että kattopalkeista vihelletään, jos ei menisi yli. Sitä ei saa jatkaa onneksi. Ei, niin, mun mielestä ainoastaan semmosissa, jossa niinku estää sen pallon kentältä ulos menemisestä. Ja silloin se pitäisi viheltää. Jos se niinku osuu tai hipasee siihen, niin ei vaikuta ratkaisevasti peliin. Osuko puolustus? Oten. Miten se muuten tollenkin pois? Ei, mä tiedän. Koska se vaikka kierrätetään. Puhuuko ne päästää kun Tino niin helposti? Mulle nimittäin tulee aina tohon päähän pelatessa ja puolustaessa akkaan paikan kammu. Tuntuu ihan kuin olisi joku sardiini pikku kurkissa eikä pakotietä olisi. Hyvin keris. Tätä mä tarkoitin. Näitä voi nopeuttaa hiipu, pitää korkeintaan saman tason. Ei me vaan ollut tommonen alusta. Ne on vähän niinku me. No mekin kaadetaan vähän nuupakkaa ne takaerään. Hiipu on sen verran
niitä on hyvä puolustaa ja sitten kun niitä pakka sekoittuu sillä, että toista on tämmönen ahtaampi muutenkin, niin se tuo niille enemmän hankaluutta kuin toi. Nyt tietää Toni miltä noi tuntuu. Se oli jo pois, niin. Se on hyvä. Noi on sen takia pahoja, kun treeneissä on niin harvoin tehdään. Siellä ei oo valmiina. Se ei siinä treenivissä paljon hyviä. Siinä ei oo niinku mitään hyötyä. Se on niinku, jos veska olisi valmiina, niin se on melkein sama, että kantaa pallon pois. Se ei ole kaikkoja suunnitelmaa. Mami on pelannut yllättävän hyvin tänne. Ai. Pitäis lähteä muuttaa, jos mä haluan voittaa. Loppuu aika. Ei oo ikinä, ainakaan mun ollessa, niin niitä mennessä tullut tehtyä sitä, että olis häviöllä ikinä. Että niitä muuttais mitään niin sanotusti. Niitä tisteillä ei oo ollut ikinä mitään väliä, kukaan ei edes seuraa niitä, niin Jos Teemulla olisi vauhti riittänyt tohon liukuun. Tai nyt tulee aika hyvää vaihtoehtoa. se on varmaan mennyt aika vaaralliseksi syöttöön. Toni pitää alkaa enemmän treenata maalissa. Se on ainoa pelaaja, jolla itse. Me emme ole kohta enää muut kuin Veska. Sinä ja Rasmus. Se on niin uskomaton. Miehet kiivaa! Paljon siinä on aikaa? 3 minuuttia. Tai 30 sekuntia. Ai ota sen! Ei se. Nyt tulee se viimeinen heikko. Ai, tosi paha. Ottakaa ne paikat! On niin ilmiselvää, että tulee. Toi oli tyhjä. Maalilla saa paljon anteeksi, jos olisi mennyt. Niin. Tommonen ei onnistu tohon maaliin. Ehkä tonne olisi kannattanut yrittää. Ika minuutti! Ottakaa miehet vaikka! Ei. Nyt alkoi huuta. Kaikki on hiljainen. Neljä blokkaa Teemu heittää. Se on siinä. Ai. Vielä on aikaa. Pallo peliin vaan! Hei! Hyvä.
Toimi nyt! Ei voi olla totta.